Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Tänään pelattiin Lappeenrannan Veikko Tyrnävän tempaus. Innalta erittäin tasainen ottelu oli odotettavissa ja sitä ehkä tänään nähtiinkin, mutta ratkaisun paikoissa kotijoukkue tänään parempi. Matti, onneksi olkoon voitosta. Mihinkä ottelu tänään ratkesi? Kyllä se ratkesi oikeastaan. Meillä oli tosi hyvät jakson alut nyt niin kuin sillä lailla, että kaksi juoksua kun laittaa tauluun, niin siinä on niin kuin toinen ahtaalla, koska meidän ulkopeli oli tosi hyvää. Vaikkakin täällä kolmostilanteita on Tyrnävällä paljon, mutta jollakin tapaa tuntuu, että peli oli hallus ulkopelin puolesta, niin ollaan niin kuin tyytyväisiä siihen asiaan. Mun mielestä se ratkesi yksittäiseen. Pelattiin joukkueena hyvin ne alut nimenomaan. Kyllä. Vieraiden pelijohtaja Ilkka Koskenkorva, miten sinä näit tämän ottelun? Mihinkä oliko nämä jakson alut, mitkä teidät tänään kaatoi? No, kaverihan pelasi hyvin tuo ensimmäisen jakson ensimmäinen vuoro, niin nehän löi pallot väliin siinä, että ei pysty tekemään niille mitään peliä löytää. Ja toki meidän kopparit pelasi pikkusen liian kaukana. Että se oli tuo ensimmäinen jakso, mutta ja sitten tuo toinen jakso, että me tehtiin jo kaksi paloa siihen, että harmittavasti sitten kahdella palolla tekivät ne kaksi. Puolivitoshirreet virheitä tehtiin tosi paljon tuossa sisään, tuossa ulkopelissä, että se jää kyllä harmittaa kovasti. Että just nuo kolmostilanteet, että jos me 13 kolmostilannetta tehdään ja me kolme juoksua lyhyään, niin se on meitä aika heikosti mennään. 17. Joo, että ne vielä kuolikin vielä muutaman kolmostilanteen huolimattomuusvirheestä, että siinä mielessä niin harmittaa. Eli kun näet, että epäonnistuitte kotiutuksissa ja toisaalta varmasti kotijoukkueen ulkokenttä oli tänään. Joo, oli, että just niin kuin puhuin tuossa ennen kuin lähdettiin pelaamaan, että jos kaveri suorittaa, että me löytiin kaksi pussin pohjaa siinä pelialakuun ja tuli hyvin vastaan ja tekivät palautta. Kaikki kunnia heille siitä, että tekivät ihan suoritteet. Kyllä. Matti, joukkueessa tänään monia onnistujia ja ilon aiheita. Ketä erityisesti tänään nosti tasoa? No kyllä mun mielestä niin kuin Vuorisen Selma palkittiin ihan niin kuin aiheesta. Pelastori todella hyvän ulkopeli mun mielestä ja näkyy siellä lyödyssäkin sitten, että löi kolme tänään. Ne on tosi tärkeitä pinnoja ja Metti oli kans todella hyvä. Mun mielestä kokonaisuudessaan meidän keula ja etenijät teki tosi hyvää työtä siellä, että toki okei, siinä jäi niin kuin välilyömillä jäi varmaan kolme pinnaa, vähintään kaksi varmaa pinnaa tavallaan jäi ottamatta, mutta että siitä on hyvä parantaa. Kyllä, kyllä. Ilkka, tekee vielä kysyä, että olette matkassa täällä, teillä ei kakkospelijohtaja varsinaisesti ollut tuossa ollenkaan tuossa kaarella, eli mikä siihen syynä vai onko se? Syy on se, että ei kukaan tuu. Okei, toi. Saatko apuja pelaajilta kuinka? Joo, kyllä meillä on sitten tuossa, nyt oli tuo Erika tuossa mainossa, että se on nyt siinä ollut ja voi sanoa, että pelijohtajat on aika kortilla tulla meillä päin, että se on vaan. Kyllä, kyllä. Ja se on varmasti joka puolella. Niin. Kyllä. Näetkö, että annatte siinä tiettyä tasotusta? No joo, toisaalta, mutta tytöt oppii. Se on varmasti. Se on, että kuitenkin tarkoitus näistä nuorista on saada sinne superi joskus pelaajia, niin jos tuossa nyt virheitä tulee ja aina miestä, niin sitten tulee. No Ilkka, tänään kuitenkin teilläkin onnistui. Ketä haluat nostaa teidän joukkueesta esille? No, Petra paranti peliä tuolta loppua kohti hyvästi, että se oli ihan hyvä juttu. Ja Tuija meni hienosti kentälle, että sen pitääkin pystyä haastamaan noita kenttiä. Että oli hyvä rohkea siinä. Mikä on Tyrnävän tempauksen tavoite tälle kaudelle, kun sarja on pelattu? Missä teidän pitää olla, että olette tyytyväisiä? No, tavoitteena on pelata hyviä pelejä ja katsotaan, mihin se riittää. Se oli diplomaattinen vastaus. Matti räväyttää sieltä, että neljän joukkuun, eikö niin? No ei oikein niitattu sitä että mielelläni kiristäisin sitä vielä, että sen verran kilpailuhenkinen on, mutta en nyt halua siitä niin kuin joukkueelle asettaa paineita. Mennään peli kerrallaan ja keskitytään nyt yksittäisiin ottelutapahtumia ja sitä kautta. Kokoonpano kuitenkin saattaa jonkin verran muuttua tässä on nyt nähtykin niitä jo, niin kyllä. Kehitetään nuoria. Viisaita lausuntoja molemmilta pelijohtajilta täytyy sanoa turhaan. Tässä on vielä mennä merta enemmän skalaa. Oikein paljon kiitoksia molemmille pelijohtajille ja hyvää kesää. Yes, kiitos.